uudemmalla palo liikaa. Näkyy vähän vähän näkyy noita kumminkin. Zoomas, ota se takaisin, että zoomas enempi. Laita vaan palamaan enempi se. Mahtuuko se pyörähtää? Mahtuu. Mahtuu, joo. Tällä vedetään. Vai menikö se jo? Joo, se menee koko ajan. Pistää yksi. Joo. Rentouttavaa kuvaamista, kun saa pölistä ihan vapaasti. Tämä on nätit varjoittuvat. Näistä tulee YouTuben parhaimmat chill-videot. Kyllä.